Heipä hei. Juvolan tykkipatteri. Ykkösasema luki tuossa tie reunassa olevassa kyltissä. Mä olin henkisesti valmistautunut kävelemään tuolta Juvolan tieltä. Tännehän tuleekin tie ihan perille. Joo. Lappeenranta suunnilleen tuolla päin. Lemi suunnilleen tuolla päin. Ja tuolla menee sitten ihan muutaman kilometrin päässä tie, joka vie näiden kylien välissä. Pääs kurkkaamassa, onko tehty tykkipatteri eri lailla kuin tuota meillä päin. Hakkutöitä on ainakin ollut jonkun verran. Onko täällä niinku oikein invaramppi? Oho. On. Vai mikäkö tämä on? No semmonen. Joo. Mörssäri. Juvolan patteri, ykkösasema. Talvisaan päätetty laatikon meripuusta asetettu kalusto evakuoitiin uuden rajan taakse. Suunnilleen noin. Linnakkeen 4 mörssäri 100 metrin etäisyydellä toisistaan mäen rinteessä taka-asemassa. Äärimmäisen tykki. Väli on 400 metriä. Jep. Mörssäri tunnistaa tuosta. Siis niin kuin mörssärihan on asetyyppi, jota ei nykypäivänä enää käytetä. Nykyisin on granaatinheittimet. Mutta se on tuommoinen hönkäisulaite. Ja sen paikan tunnistaa tuosta paksusta tapista. Käydään kurkkaamassa tuvilla. Kestaponatsit on näköjään käynyt täällä. Tässä on ollut todennäköisesti sähköjä. Olisiko ollut peräti viestiä? Tai tulee johto. Tuo kisko, mikä tuossa maassa on, tämä näin, tuo häntä kääntyy sen varassa. Onpas hyttystä. Kiskot katossa, eli siellä on ollut jonkunnäköinen tuo nosturi tässä välissä. Ja tuonnekin on päässyt se tulikahtaamaan. Ja pääseekö tästä oman sisäänkäynti sille puolelle? Joo. Pieniä kömmeleitä toinen toisensa perään. Mutta niinhän se on. Eihän voi olla isoa kömmeliä, jos sattuu vaikka A-tarvikkeilla tapaturma, niin siinähän kävi vallan köpöisesti sit koko laitokselle. Mörssäriasema. On se muutenkin vähän erilainen tuo kiinnitys kuin Kanetissa. Tää on paljon isompi tää kakkara ja nuo kierretapitkin on ihan erilaiset. Ihan erilaiset. Sitten tämä valtava keskitappi tässä kaikki ne kierteinensä. Onhan se. Ja olikohan vielä niin, että täällä kun on nämä vetokoukun nupit vähän väliä, niin niihin saa sitten lukittua tuon mörssärin hännän, että se pysyy ammuttaessa paikalla. Nyt tuli hienon termi, joka tietysti puuttuu heti siihen, mutta häntä mikä häntä siis, jolla vehjästä on ilmeisesti käännelty. Tää oli ykkösasema, niin veikataan, että tuolla on sitten kakkosasema kohta. Käydään kurkkaamassa. Täällä kun on pikkusen myllätty tätä tiepohjaa, niin täällä on hävinnyt varmaan nuo opasteetkin, mutta eiköhän jos ei tästä kohta sellainen toinen samanlainen pömpelin löydy, niin ihme juttu. Katsotaan se.
Vai onko se tuolla ylempänä? Vai onko se juurikin tässä? Näissähän ei ilmeisesti mitään sen kummallisempaa ollut. Kaikki on mörssäriasemia ja samaa patteria, niin ne on todennäköisesti täysin identtisiä keskenään. Tää on ainakin ihan täysin luonnon tilassa. Oho, humpsahti jalka tonne väliin. Huoneen järjestys ainakin näyttää ihan samalta, mutta se on aivan täynnä rytöä ja risua. Tästä ei ota enää tolkkua, että onko tää nyt niinku 3 vai joko tää oli 4. Mutta täällähän näitä on, jos ketään kiinnostaa käydä katsomassa, nämä aivan kaikki 4. Minun silmille kyllä riittää se, että täällä on 4 kappaletta. Tiedän, että on 4 kappaletta ja nämä on aika lailla identtisiä. Siellä on metallia vähän näkyy, mutta pääseekö tästä edes tuonne alas? Mistään kohtaa. Ei, eikä näy niinku maalauksia. Ei näy maalauksia eikä numerointia. Siellä on ladottu ihan kohtuun verran graniittia. Joutuu kuitenkin tästä semmosen telemarkka-alastulon. Tuorinvartaloin kerran. Risukkoa mukaan ottaen. No voi. Se ole hyppy eikä mikään tuosta alas. Joo, se nähdään nyt kohta. Mennään tietä pitkin takaisin autolle. Niin selviää, että kuinka moneskoko se tämä oli. Kurkataan nyt sen verran. Paksu tappi keskellä. Kamera otti vähän siipeensä, kun tuosta hyppäsi alas. Paksu tappi keskellä. Sitten jonninmoinen viestihuone, kyllä. Siinä on vähän sähkökaapeliakin pystyssä. Sitten nuo muut tilat. Mutta kyllä on vähän on ryteikköä edes. Tänne tosiaan ei ole maalattu mihinkään. Hänen järjestysnumeronsa, mikä täällä on. Tuossa, 2. Eli tää on vasta 2. Kuinka ihmeen pitkälle tästä pitäisi vielä mennä? No, 400 metriä, eli siis ollaan puolivälissä. Mä olin melko varma, että tuossa välissä oli jo 1, kun siinä oli kumpu, mutta nähtävästi sitten ei. Tuo tie nimittäin muuttui tuossa sen näköiseksi, että tuonne loppuihin pitää mennä varmaankin kävellä, jos siellä haluaisi käydä. Mutta joo, mörssäriä on aselajina sellainen, että sitä ei ole enää olemassa, eikä ollut edes jatkosodan aikana enää. Se oli vielä talvisodan aikana käytössä oleva asetyyppi. Sitten kun niistä käyttöikää loppui, niin sitten loppui myöskin niiden kunnostaminen ja sitten ne hävisi pois. Tuolla Savonlinnassa Raikuussahan on kanssa mörssäriasema. Siellä on 2 mörssärille paikat. Vaatokan asemia. Ja on tynnyriä sinne tuotu. Veikkaan, että tää tie kaartaa tonne mäen taakse ja siellä on sitten seuraavat 2. Onko tuossa? Ei, eikä ole, kun siinä oli kanto. Katsot, siinä näkyy jo betoni. Betonia, mutta siinä olikin pitkä kanto. Mutta siellähän ne on vähän niin kuin mäen suojassa, että voi ampua korkealla korkoloilla. Eli mörssärillä ei ammuta suoraan tuulta, se lähtee tuonne taivaalle ja häviää näkyvistä ja sitten se putoaa tuohon 5-10 kilometrin päähän tuo möykky. Aiheuttaa jotain. Ison tuhnauksen ainakin ja mustan savupilvi. Mutta granaatiheittimet on tullut ja korvannut mörssärit jo ajat sitten. Mörssäreitä varmaan on käytetty jo merirosvoajoilta laivojen kansalla. Ja ensimmäisessä maailmansodassa tietysti
kun ei paremmastakaan tiedetty. Mutta joo, tällaiset oli Juvolan tykkiasemat ja 2 näistä tästä puolet patterista, sanotaan nyt näin. Katsotaan mitä keksitään ja missä seuraavaksi. Se on moro.